No moikka, moi, mun nimi on Saulo Tiitta ja tervetuloa seuraamaan Itämeren sakkitähdet yhtä peliä, jossa Suomen edustava Aleksandra Sofieva voittaa Mari-Helena Rudigerin. Ja tosiaan tämä oli ottelusta Suomi vastaan Viro 1, ykkösjoukkue, ja tämän tosiaan Suomen edustaja voittaa aika nopeasti. Ja täällä on jotain spoilereita, siellä on siirretty muutamia siitä, mutta ei anneta sähärit. Joo, eli Suomi hävistään, sai 2,5 pinnaa 8 ja vastustaja sai sitten 5,5 pinnaa. Eli onneksi yhden pelin voitettiin ja tämä peli päättyi aika nopeasti, koska pelin lopussa oli valkeilla. Molemmilla pelaajilla enemmän aikaa kuin pelin alussa. Eli aika nopeasti pelattiin tämä peli. Joo, Viron edustaja pelaaja valkeilla. Tämä lähtee tämmöiseen sisilialaisen avauksen ja kannin muunnelma, joka on hyvin tuttu Aleksandra Sofievalle. Ja tässä on tämmöisiä ideoita, tässä on joskus tulee uhkautunut B4, sitten toi daami uhkautunut keskustaa, ja joskus tulee toi ehkä ihan tonne asti, mutta ratsu F6 uhataan tonne, musta pelaa usein D5, välillä B5, lähetti B7, ratsu voi tulla C6 ja näin tästä. Ja tää voi muuntautua vielä muun erilaisia avauksiin. Muunnelmiin tai manoviin ja näin poispäin. No, Malkia päätti pelata tästä G3, joka on täysin mahdollinen, ei siinä mitään. Ja siihen sitten, tämähän on idea, jota pitäisi olla tuo lähetti G2 tulo ja sitten jossain muunnelmissa tulee lähetti F4kin. Mutta musta pääsi ratsu F6 ja nyt voisi pelata sen lähetti G2, joka on täysin luonnollinen. Hyvä siitä, mutta en tiedä miksi sitä ei tullut. Sitä pitää kysyä Mari-Helenalta. Tuli lähetti E3. Ja nyt tässä jo tässä vaiheessa peli alkaa olla sitten etua tuolla mustalla. Ja nyt musta olisi voinut pelata heti lähetin tänne näin B4, kiinnittää tuon ratsun. Ja tuon ratsun tuossa ja sitten uhataan tuonne ratsulle E4, niin kanssa olla jo aika hyvä peli. Ja jos ollaan ihan vitsikkäitäkin melkein, niin tässä voisi jopa pelata lähetti A3. Osoittaa niin, että sakki on ihminen peli. Ja ideana se, että jos se lyötäisi, niin sitten me tullaan Daaville lyömään tuo ratsu pois. Mutta tässä on. Mutta B5 ei sekään huono ole, mutta olisi huono kyllä tuo lähetti B4 vaikka pelata. No nyt edelleenkin niin pitäisi pelata tuo lähetti tuonne G2. Tässä ehkä... En tiedä, voi olla, että tätä on yritetty ulkoa opiskella ja sitten ei muistettu yhtään, sitten kun peli on käynnissä. Lähetti tuli B7 ja F3, uhattiin tuota sotilasta, niin valkea ajatteli, että suojataan se. Mutta tälleen yleensä ei kannata pelata, että pelaa lähetti tänne E2, jos pelataan kuitenkin tämä G3-siirto. Tämä ei vaan niin kuin toimi, tämä on huono kompo. Kannattaa hyviä kompoja hankkia se sakkipelissä, ei huono kompo. Tuli lähetti B4, nyt se ei ollutkaan ihan niin hyvä siitä kuin aikaisemmin, se olisi aikaisemmin vähän parempi. Nyt olisi voinut pelata ehkä ratsu C6 ja näin. Mutta nyt kun tuli lähetti B4, niin nyt voisi Malkia lähteä hieman yllättäen täältä A4 liikkeelle, yrittää täältä hyökätä. Ja jos täältä musta haluaa ton sotilaan hakea, niin saa sen hakea. Mutta Valkia kunkku on aika hyvä tässä F2, ja tässä on aika hyvä systeemi, kun Valkia hyökkäys täällä naamipuolella näyttäisi toimimaan jollakin lailla hyvin. Ja sitten tässä on sekin vielä, että jos sitten mennään ohi, niin saadaan daamia vaheltua. Ja mustan kehitys on niin paljon huonompi kuin valkeen, niin tässä on jopa valkeella pientä etua. Mielenkiintoista. Ja tämä on neljän jälkeen, niin ei kannata ehkä lyödä tätä ratsua tuosta pois. No, tuli daami D2. Ja sitten musta pelasi D5. Se on ihan mahdollista. Tässä pitäisi ilman muuta niin pistää asema suljettu. Tuksi laittaa. Ja tässä on se, että välillä nämä daamit jää kiinni, kun ne tulee tänne E5, jos pääsee pelaamaan tuon lähetti F4, koska nyt valkeilla aika vähän näitä hyviä ruutuja. Toi on uhattu, mutta tuolta löytyy vielä H5. Mutta tietokone sanoo nyt, että tässä saa niin hyvin tätä peliä, että tässä Malkia on ihan hyvin pelissä mukana. Eli jotain tähän tyyliin olisi pitänyt pelata. Eli pointtina se, että jos on kunkku keskellä ja vastustaja uhkaa se avata, tässä on vaikka hyvät nämä diagonaalit, niin sitten kannattaa yrittää sulkea. Tämä ei vissä ole hyvä siihen, ehkä musta paras olisi ollut tämmöinen ratsu FD7, ja sitten voi suojata se F4. Ja nyt kun tämä keskusta on tälleen suljettu, niin
Musta ei pääse hyödyntää tätä sen hyvää lähettiä muun muassa tässä. Ratsu voi tulla täältä kyllä sit vaikka tuonne noin. Tämän tyyppisesti. No, tuli A3, joka on ihan tosi huono siito. Koska se ei nyt halua poistaa tuon kiinnityksen, mutta musta on ihan tyytyväinen siihen. Tässä vaihtuu daamit ja lyödään tuonne E4 ja ei hyvää päivää tästä, tää on ihan kamalaa. Ja nyt ei edes tääkään vissiin pelasta tää F4, koska sit tulee ratsu D5 ja täällä on kaikenlaisia uhkauksia. Ja tää ei vaan nyt niinku toimi, tää kuvio. Niin, kunkku D2 ehkä paras siitä, mutta joo, ei hyvä näin. Alright, mut musta valkeen pääs vielä vähän huonommin. Tää on nyt peli oikeastaan aika lailla ohi. Tuli tällä lailla, että ratsu, nyt tuo ratsu kiinnitetään ja täällä on toi lähetti takana, mutta tää voi vaikka pelata näin, niin kuin musta pelasi ihan ok. Toisaalta tää ei ollut mitenkään pakollista, tässä olisi voinut musta vaikka tehdä vaikka tornituksen sen sijaan. No pitkä linna ei ole ihan paras paikka valkeen kuninkaalle toi, valkeen jotenkin lyhyen linnan ja valkeen yrittää jotenkin hyödyntää näitä ruutuja täällä, mutta toisaalta ne on uhattu ruotsulla, että ei niitä voi hyödyntää, mutta ehkä tuoda lähettiin sitten peliin, mutta ei tämä nyt kovin hyvä siitä ole. Tässä pitäisi jotenkin tästä vissiin lähteä pelaamaan. Joo. Tulee aivastus. Varoitan etukäteen. Näistä ei. No niin. Mutta ratsu C6 tuli. Torni tuli sitten D7. Ja yleensä tämä on hyvä juttu, mutta nyt se ei vaan oikein ole siellä kovin pitkään, kovin tervetullut. Tää oli hyvä siito, lähetä uhkaan ratsuun ja nyt tää musta ratsu, jompikumpi on tulossa tänne C4 ruutuun, niin sehän on mukavaa. Valkeen päätti vaihtaa, yleensä se pelaaja, jolla on vähemmän nappulaa, ja ei kannata hirveästi vaihdella nappulaa. Tää oli ihan turha siito, lähetti ehkä C5 mieluummin, jotain edes pientä yritys tässä näin, että olisi vaikka semmoinen mahtava tämmöinen muunnelma, että tehdään tämmöinen ihan syvällinen tämmönen ansa, että jos se nyt lyö sit on pois, niin tulisi tuolta alarivin matti, mutta ehkä se valkee musta edes siihen ehkä menny. Ehkäpä voi pelata, jos ei muuta keksinyt vaikka H5 tässä. No, tori C7 ihan turha siito. Ja nyt sitten voi pelata muun muassa näin ja musta vaan voittaa. Nyt tippuu tuo A2. Ja sit kun muistetaan miten se A3, niin muistetaan miten se A3 syntyi, niin oli se, että valkea pelasi A3 ja sillä lailla sitten tuli erakko, niin ei olisi ehkä kannattanut pelata. Tämä on ihan tosi turha siito. Valkea, että se tulee kuninkaan tänne, niin ai, löydätkö hyvän taktiikan? Kyllä, se oli juuri tämä shakki. No niin, no ei se välttämättä huono olisi, että jos kelattaisi vähän eteenpäin, koska peli on aika lailla ohi. Musta ensin vähän aktivoi tornia ja sitten se seitoi torni pois. Peli alkaa olla taaputeltu. Ihan varmaan hyvää realisointia, ei siinä mitään, että silleen hauska, että mennään tuolla sotilaalla tonne päin ja sitten tästä voi tehdä matin erilaisilla tavoilla. Mutta hyvä, ihan hyvä peli Aleksander Sofievalta, että siinä ei paljon tarvinnut duuniin nähdä, eli tämä oli alle 10-vuotiaiden tyttöjen sarja. Aleksander oli ensimmäinen voitto. Yksi tosi hyvä tasapeli ekalla kierroksella Venäjän ihan käsittämättömän lahjakas tyttöä vastaan. Mikäkään sen nimi nyt olikaan? Tuleeko apuja sieltä? Mutta mä pelasin pikasakkiin tämän tytön kanssa toissapäivänä ja pelaan ihan törkeä hyvin. Mä ihmettelen, mitä ihmettä se pelaa vähän ehkä liian nopeasti pikasakkiin jopa, mutta ja pitkäänkin, mutta todella lahjakas venäläinen tyttö. Ehkä mä sen käyn tässä katsoa sen nimen vielä, koska se hän tänäänkin taisi sakkia kuitenkin. Eikö tänään ei pelannutkaan sakkia, siinähän se olikin. Tänään oli Venäjällä, tai Pietari Okkola, niin vapaa kierros. Mutta täällä on todella kovia pelaajia tässä kisoissa. Ja aina, tosiaankin Aleksander Sofieva pelasi ekan kierroksen tasan Sofia Mutinan kanssa. Pitäkää nimi mielessä, Sofia Mutina, erittäin lahjakas. Alle tai 10-vuotias tyttö. Mutta huomenna on vuorossa sitten Viro kakkosjoukko. Se on ilman muuta tarkoitus ja aikeissamme on se voittaa, että ei ole vielä joukkojen voittoa tänä vuonna tullut. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moi moi!